No niin, täällä ollaan sillä Euroopalla. Monenlaista kamaa, tavaraa myynnissä. On ihan pienille lapsellekin löytyy. Vaikka ja mitä. Vauvasta lähti vaariin. Pitäisikö pelaa pian vähän pelejä? Pitäisikö pokeria pelaa? Mennään käymään tossa tax free's. Vaimo, tuus nyt sieltä. Täytyy katsoa, jos tänään vähän myöhemmin pelaisi näitä. 20-50 senttiä euroa ja kaksi. Sakis vaan nyt, kun ollaan Tallinnaa, meillä on sakis vaan tupakat nyt. Takas tulla Suomeen sitten tai mitä nyt täältä hakee ottaa. Aina me ollaan tilattu autoon juomatkin. Ne tulee huomenna sinne. Ryöki täällä. Sä haluat pelaa vai? En mä nyt vielä. Vois kyllä pelaa. Aha, mitäs maksaa? Chrome Moore. Kappale, 20,90 €. 20 Heinekeä. Hyi helvetti, mä en tykkää yhtä. 15,90 Karjala laatikko. 5,2%. Somers pyytä. Joo. Joo, Niina. Pitäisikö ottaa hyttiä yksi tollanen? Mitäs täällä on hyviä tekstejä? Paidas. Tehtiin joskus 70 valkoparadeja entisöimät. Bro Olympics. Ja me ollaan nyt tosiaan Silja Euroopalla. Mitäs täällä? Minttu viina. 9,50 Common Herb. 1,5 litraa. Aberol 20. Siinä on kunnon leka. Ei ne alkaa ole sen verran isompi. Ei ne leikin ole. Pojat elää tommosen. On kasvanut ohja noista. Taitaa vaan pleikkapelit olemalla. Skidelle kova sana. No. Onhan täällä vaikka ja mitä. Näihin kuviin ja tax-free tunnelmiin.